umpeja kuuluu. Olohuoneet suitsua huokuivat. Tuoksua juomasta juopuvain. Polvitaipeinet tahtoonsa taipuivat. Kuin takomossa taivutetuin valurautain. Sateen kaarten mukana kaartua varjoine sivulla lankesivat, lovesta loveen lovettuen, otsa painaumineen, selityksiltä selätetyksi sälälle, mielipiteettömäksi painautuessuun. Illan poskessa punastuttua, raunioihin viiniköynnysten kietouduttua, puukamaran kanopilla kumarruttua, taivaan kappaleiden liikuttuneena alas tiputtua, kamarikammioissa rukousnauhain kaikuu. Kasvoille katuen kaatuvia. Epätäydellisyytensä imperfektissä maailmalle maatuelle. Mammonalle kuolleelle, orjiksi synnyttyään. Palvottuunsa palvelijuuteen pyydettyään. Rukoushuutoihinsa humaltuen hukuttua. Surun suonissansa kuohuttua, laskimonsa valtimone vallattua, siipiinsä siivitetyn ikävän. Tuulen viemäksi tiineyteen höyhenne keveä, kaipuunsa kyyditessä, intiimiä intiimimpää, kiintymyksen tiivistöessä. Jumalan nimeä, Jumalasta kotoisin, luo Jumala. Niihin niionsa ulos hengitti, kaiken kämmenellänsä käsitti, kaikessa hänet näkemättäkin, minkä verhottu katseelta kätki. Pisarparista kahden, siemen alkio sointuva savea. Sekoitus maaliskuisen, vuoksen niskasi suonista. Polveutumiseni monivaiheinen, kehton kohdun ensikodista. Kehittyvä kehottumiseni
koetun keramisoitumiseni. Rukuin ruukutetuksi, rukouksin muovailluksi, kumarruksin kuperaksi, käsissäsi käsitykseni tilavaksi. Tunnetilani, kätketty saveen valettu valani, sana vartaloiksi ruumillistuu, kaiken ennalta kirjoitettu. Ameneni ammentaa. Alkuperäistä sisällölle tilaa, ulkomuotooni vaikuttaa, sisäpuoleni valuttama. Hyvän yltä kyllästettynä, lähteeltä lähdettyä. Hyvän yltä kyllästettynä, unohdukseen lähetettynä. Hyvän yltä kyllästettynä, lupaus on yhä täytettävä. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. خلق الإنسان من علق لقد خلقنا الإنسان في أحسن تكوين. Allah.
pohjoissa sinertävässä syysillassansa. Erämaa laidalla orvokin vesa liilassansa. Lesken lehtensä menettäneenä kesänastansa, varassa nuoren vartensa. Humusmättäillä, ikiviheriöivillä, tähtilinnoja tähytessä. Vielä joskus yömatkailijana lentämään. Ylistetyn ylistettynä, rakastetun rakastettuna, luo ruhtinaan, ruhtinaallisemmin palkittuna. Viimeisimmäksi viestittäjäksi, jalolajikkeiden kedolta, heteistään hunajaiset vertauksensa, tosi tarinaksi toteutuessa. Ihmiskunnan hurmaavaan selviytymishistoriaan, menneistä tulevaan, mahtuessa kokonaan. Luoksesi, jos pyytäisit, pyytäjänä pyyhältäisin. Rinteiltä tuulisilta, rinteiden tuulisiltaa alas tulisi. Sieluni jäisen syliisi sulamaan jättäisin. Käyttöösi käyttäytyökseen kuten maissi, kasvamaan seitsemänkorvaiseksi. Jyväni jyvälle päästessään 700. Pelotta kuolemaan. Huolieni luota luottamaan. Huomasi huomioon huomenia ennen. Ennen lännestä nostoon. Ikävästä itäneen enteen. Peittelemäti povestasi esiin paitessaan. Valosi varjoihin verhotuista. Sävelten säkeisiin säilytyistä. Pikku hiljaisuudesta pilkkeeni kysymysten simmatessa. Siunattuihisi saattaisitko? Uskottuihisi katsoisitko? Katsomukseni kiittäen kiitos. Läheisyytesi, liittäisitkö liitämään? Minuutti sekunnilta. Leveyteni pituuteni, koko minuuteni.
varhaistuntini tunteina tuntemaan, tahtoosi tahdistettuna. Sydänlyöntini, päivärytmini, mieleni tekisitkö tervehtyneeksi, muistamiseksesi jopa teehetkeni, yllytetyksi jokaisen yrityksen, ylläpitäjäksi ylistystäsi. الحمد لله رب العالمين.
sisällä, alla. Ulottumattomana ulkopuolella, alla. Sivuuttamattomana joka sivulla, alla. Kaikessa kaikkialla, alla. Alayka ya Habiballah Biz aşığız, biz ölmeyiz Çürüyüp toprak olmayız Karanlıklarda kalmayız Bize neylun ahar olmaz Salatullah, selamullah Aleyke ya Resulallah Bu can sana kurban billahi
سحرن سحر وقت دا علي قردم علي